Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea Arnold Schwarzeneggeri, paljon onnea vaan. Joo! Arnold Schwarzenegger, kaikkien rakastama filmitähti, legenda vailla vastakohtaa, täyttää tänään tällä päivämäärällä 79 vuotta sitten, ja sen kunniaksi sitten ajattelin tehdä hänen uusimmastaan 4K Ultra HD-julkaisustaan sitten tämmöisen pienen arvosteluvideon. Ja kyllä, eräs ero on varmaan monelle tuttu, niin myös minullekin sitten, mutta oli kyllä pitkä aika, kun viimeksi olin katsonut tämän Eraserin. Ja kiitoks nyt sitten myös levykauppa X:n väelle, joka sitten antoi tämän tämmöisen arvostelukappaleen tästä kyseisestä elokuvasta. Eli tässähän on mulla tämmönen Warner Brosin uuden karhea tämmönen 4K Ultra HD Steelbookki sitten, johon paneudemme sitten vähän tarkemmin tossa myöhemmin sitten kyllä. Ja otetaan ihan ensimmäinen tämmönen kunniakierros. Tältä se näyttää sitten tämä kyseinen tuote sitten, joo. No niin. Mutta tän elokuvan ohjasi semmonen ukko kuin Jacques Roussel. Taikka Jack Russell. Okei, hei, siirrytään hetkestä tänne studioon, nimittäin kuvaan tämmöisen insertin tähän videoon. Nimittäin tätä tietoa ei vielä ole olemassa silloin, kun mä kuvasin tämän alkuperäisen videon, tämän Eraser-video-arvostelun sitten niin 22. päivä heinäkuuta 2026 sitten, että tämän elokuvan ohjaaja Jacques Roussel menehtyi kotonaan sitten joku sotti sen keuhkotautiin tai joku keuhkon laajuntama tai mikä se nyt olikaan sitten, mutta hän kuoli tosiaan 74 vuoden iässä sitten ja tosiaan oli tuttu sitten, ainakin minulle eniten sitten Nightmare on Elm Street Part 3 ohjaajana ja sitten myös The Blob-elokuvan ohjaajana. Nämä molemmat on ihan mun mielestä ihan klassikkokamaa 80-luvun elokuvista kyllä ja tekihän se sitten 90-luvulla tämän elokuvan lisäksi sitten The Mask-nimisen elokuvan Jim Carreyn kanssa, joten kyllä se ihan suuria filmejä teki, joten siis tämmöisen halusin teille kertoa tästä lisätietona sitten vielä tähän, että ei mitään, kiitos elokuvista Juk ja tosiaan kepeät mullat sinne sitten, missä ikinä oletkaan. Mä muistan, kun tää elokuva silloin aikanaan, että käytiin tietysti Hervannan elokuvateatteri Kinolassa tämä katsomassa heti tuoreeltaan sitten ja kyllä oltiin silloin vähän jätkien kanssa vähän huolissaan Arnold Schwarzeneggerin urasta, että kun oli tullut ensinnäkin tää Lastentarhan kyttä, tuliko se 90, sitten tuli Junior, sitten tuli Last Action Hero, mikä ei siis ole huono elokuva, mutta oli hirveä floppi. Ja sitten tuli myöskin toi True Lies, joka on ihan hyvä filmi sekin kyllä, mutta kyllä tässä selvästi oli tää trendi siis silleen Schwarzeneggerin uralla, että niinku koko ajan mennään löysempään tällainen True Lies PG-13, Last Action Hero PG-13, no tietysti Juniori kans ihan omaa luokkaansa. Itse asiassa nyt en ole varma, tuliko Junior näitä ennen vai tämän jälkeen sitten, mutta ihan sama. Se on kuitenkin Mamo-elokuva. Mutta tää oli sitten semmonen, mikä vähän niin kuin lupaili semmoista paluuta perinteisempään Schwarzenegger action-rytistelyyn, eli Rated R, eli Jenkkien K-16 ikärailla varustettu, ja myöskin sitten tämmönen vähän niin kuin futuristinen toimintaelokuva, eli se ei ole tässä, tämä Steelbook ei pidä sitä sisällään, mutta alkuperäisessä julisteessa Schwarzenegger kuvataan kahden tämmöinen niin kuin erikoislaaserpistoolin kanssa siinä, niin me oltiin sillä lailla, että okei, tää on varmaan Schwarzeneggerin paluu sitten ruotuun niin sanotusti, mutta en sitä kyllä voi teille enempää terottaa, että kun elokuva tuli silloin katsottua, niin kyllä se vaan pettymys oli ja kylmäksi jätti sitten, että vaikka periaatteessa kaikki on kohdillaan sinänsä, että okei, futuristinen teknotrilleri ja sit on Jacques Roussel ohjaaja, on ihan hyvin vähän niin kuin sähköä ja säpinää niin kuin toimintaa ja tuisketta niin sanotusti. Ja James Caan nähdään tässä muun muassa pahiksena sitten, niin siltä huolimatta kuti jäi kyllä auttamattomasti piippuun. Mutta nyt sitten katselin tämän uudestaan ja oliko tää nyt sitten yhtään sen parempi sitten täällä modernina 4K Ultra HD-versiona. Se täytyy sanoa, että mulla ei ole ikinä ollut hyllyssä Eraseria. En jaksa muistaa, että edes VHS-aikaa mulla olisi ollut niin kuin Eraseria omassa hyllyssään. Ei ollut DVDtä eikä todellakaan Blu-rayta, mutta tää nyt sitten tupsahti, niin
Nyt oli aika sitten niin tehdä tämmönen Blast from the Past ja katsoa Eraser. Okei, eli tää tarinahan on hyvin ohkaisen ohut. Eli tää on Schwarzenegger näyttelee tämmöstä John Kruger-nimistä erikoismiestä, joka työskentelee USA:n hallituksen huippusalaisissa elimissä ja hänen pääasiallinen tehtävänsä on sitten suojella erilaisia korkean profiilin todistajia sitten. Tämä alkaa kohtauksella, missä se pelastaa yhden tämmöisen italialaisen mafioso, joka on luvannut todistaa hänen mafiaperhettä vastaan sitten, niin pelastaa tämmöisien tappajien kynsistä siinä. Siinä nähdään kätevästi ensimmäinen toimintakohtaus siinä sitten. Ja sen jälkeen sitten meille esitellään tämä Vanessa Williamsin esittämä hahmo, jonka nime Lee Cooper, joku semmonen, joka on sitten semmonen työskentelee jossain isossa asefirmassa sitten ja on saanut selville, että tätä uutta magneettipohjasta superasetta sitten, niin nämä tehtaan omistajat sitten meinaa myydä sitten johonkin kyseenalaisiin valtioihin ja terroristijärjestöihin saadakseen lisää rahaa sitten. Ja se on tosiaan tehty tämmönen vetenpitävä keissi siinä sitten ja totta kai kaikki menee päin persettä tällä ja tämä Lee joutuu sitten tappajien jahtaamaksi ja eiköhän siinä sitten John Kruger astu peliin mukaan ja ottaa sitten tämän Simpsakan neitosen sitten suojeluunsa sitten. Kyllähän siinä kusimulkkukin on siinä sitten, että parhaana kaverina esitelty James Caan, niin tää ei ole mikään spoileri mun mielestä, niin paljastuu sitten hyvin nopeaksi sitten kusimulkeruksi, petturiksi, eli vähän niin kuin myyräksi tässä agenttijärjestön sisällä. Joo, tää filmi jotenkin niin kuten tästä varmaan mun juonisynopsista sitten pysty päättelemään, että okei, kun tää lähtökohta on tämmönen ja sitten voitte kuvitella siihen, että okei, niitä jahdataan eri paikassa ja tulee yllättäviä takaajotilanteita ja toimintakohtauksia tällainen, niin tää on niinku tosi hepponen juoni ja siis semmonen niinku tää on niin nähty moneen kertaan tämmönen niinku asetelma, että mä en edes jaksa laskea kuinka paljon. Ja siis vielä vähän tämmönen väsynyt tämmönen military industrial complex jahtaa pientä ihmistä, niin tää juoni on kans niin kuin nähty vaikka kuinka monta kertaa ja on hallituksen miehiä, jotka osa niistä on pettureita ja työskentelee asefirmojen laskuun, niin tää on nähty, tää on niin nähty. Se unohti mainita, että James Coburn, joka nähdään todella pienessä roolissa tässä, niin on sitten semmoinen ylinpamppu siinä sitten, mikä ilmeisesti vähän tämmöinen puppet master, joka vetelee siellä pull the strings niin sanotusti, vetelee naruista siellä kulissien takana. Siis niin kuin tosi keskinkertainen juoni, keskinkertainen tarina ja keskinkertaiset hahmot. Tää niin periaatteessa kaikki tässä elokuvassa on tosi keskinkertaista, että siitä ei pääse mihinkään. Tässä on muutama ihan hieno action set piece. Se, missä Schwarzenegger hyppää ilman laskuvarjoa lentokoneesta ja sitten lentokone yrittää ajaa sen päältä, niin ihan hieno, ihan hauska oivallus. Ja sitten ehkä tää pahanmaineisin kohtaus, missä on ammuskelukohtaus eläintarhassa, jossa ne on sopinut tämän naisen kanssa sitten niin salaiset treffit sinne sitten, niin siellä ammuskellaan sitten alligaattori häkkii tai siihen mikä semmoinen alligaattoriakvaario niin osuu luotiin ja sieltä alligaattorit pääsee vapaaksi ja sitten yhden äijä puree sitten kappaleiksi siinä ja sitten Schwarzenegger ampuu yhden alligaattorista ja sanoo, että your luggage. Niin. Ja miksi tää on pahamainen kohtaus, niin sen takia, kun tää on ehkä paskimmat CG:t kyllä niin kuin, tai no en varmaan paskimmat, mutta niin kuin, todella sellaista kömpelöä heikkoa 90-luvun puolivälin CGI:tä sitten. Mainitsinko, että tää oli vuodelta 1996, en muista, mutta nyt se tuli sanottua. Mutta tosiaan 96 vielä, niin CGI oli vielä sillä aika lailla niin kuin lapsen kengissään. Sitten vähän kokeiltiin, että mitä sillä voi tehdä. Ja voisiko tää sanoa, että tää olisi niin kuin ensimmäinen yritys tehdä niin kuin aitoja, siis niin kuin jotain eläintä niin kuin animoida? Voi olla, että se Robin Williamsin, se Jumanji oli vähän ennen tätä, mutta kyllä tää varmaan ensimmäisiä on kyllä. Kernaasti ensimmäisiä niitä semmosia, missä näkyy, että animoitu eläin syö animoidusti niin kuin sitten ihmisen sitten.
En tiedä oliko se ihminen animoitu, mutta kuitenkin kyllä se siltä näytti sitten. Sitten oli lopussa siellä satamassa, niin tää oli kans yksi tyhmä juttu, mikä tässä on, mikä on aina vähän kummastuttanut. Että okei, täällä on superagentteja ja kaikkea, niin sit jotenkin nää niinku tän alun mafiosotyypin kaverit, tämmöset just joku New Jersey äijä, tämmönen vähän niinku Sopranos, mutta tosi tyhmät Sopranokset, niin jotenkin nää pystyy niinku outsmarttaan kaikki nää niinku hallituksen joukot siellä siellä satamassa. Mä en oikein ymmärrä tätäkään kyllä tässä elokuvassa. Lopussa oli siis satamassa tämmönen ampumakohtaus siinä sitten. Ja joo, ihan jees, mutta vähän liian vähän toimintaa, liian myöhään ja ei mitään semmoista, mitä ei Schwarzenegger-elokuvissa olisi tehty jo paljon paremmin aikaisemmin. Monta kertaa niin kun mä mieluummin katselin vaikka Raw Dealin kyllä paljon mieluummin actionin pohjalta kuin tämän sitten. Että elokuvana on kyllä mun mielestä vähän jättää toivomisen varaa ja Schwarzenegger-elokuvana myöskin, että jotenkin vähän tuntuu, että Schwarzenegger ei ole niinku kauheasti mukana tässä, että se on vähän semmoinen niinku vaisu tässä. Että yleensähän Schwarzenegger heittää one-linerin, mutta jotenkin tässä tuntuu siltä, että se on niinku itse sanonut, että okei, mä en heitä sit mitään tyhmiä one-linereita tässä. Että tässä oli 2 paskaa one-lineria. Toinen oli se your luggage ja sitten toinen ihan lopussa, että okei, mitä ne tapahtui? Take good a train, kun oli juna osunut siihen. Mutta mä pystyn heti keksiin niinku paljon enemmän, niinku paljon parempia one-linereita pitkin tätä linjaa. Tai tätä niinku elokuvan kulumisaikaa. Niinku kun nämä 2 säädettä. Ehkä jos siellä oli jotain muuta, niin ei ne ainakaan mieleen jäänyt sitten kyllä. Joo. Että niinku vähän väsynyt veto ja niinku, turha kuvitella, että tää oli mikään paluu niinku sitten tonne niinku takaisin tänne niinku ykköskastiin kyllä Schwarzeneggerille. Kyllä tässä vaiheessa kyllä valitettavasti Arskan Vilmiura ainakin toimintatähtenä kyllä niinku oli selvästi kääntynyt laskuun, eikä se kyllä tästä nyt oikein niinku. Tää ei ainakaan auttanut, sanotaan näin. Mä annan tälle elokuvalle kyllä ihan, siis joo, kyllä tän nyt kattoo ennen kuin turpiinsa ottaa, mutta sanotaan, että 2,5 tähteä on kyllä tälle elokuvalle. Mun mielestä ihan sopiva arvosana kyllä sitten. Mutta entäs sitten tää 4K sitten, tosiaan kiitoksia vielä sinne levykauppa X:n suuntaan, koska tää 4K siis on tullut nyt kesäkuussa, kun se julkaistiin 2026. Ja ensinnäkin tää 4K näyttää täältä, että se on Blu-ray ja sitten tää 4K-levy. Ja tää sisusta, siinä on toi Schwarzeneggerin kuva ja mikäs tuolla sitten on tuolla takana jotain. No ei siellä paljon mitään mainitsemisen arvosta ollut. Mutta tosiaan tää oli se Blu-ray, siinä mitään muuta kuin itse leffa. Oli vähän yllättävää, että siis niin kun tässä oli 2 lyhyttä special featureista, niin ne special featureit oli tässä 4K-levyllä, mikä oli siis vähän yllättävää kyllä. Ja kansi on itse asiassa ihan kivan näköinen, vaikka tää ei se alkuperäinen, niin mä jotenkin tykkään tästä. Tässä on tämmönen embossing tässä Eraserin nimen kohdalla tässä päällä, että sen pystyy sormella tuntemaan, vaikka sokea voi varmasti lukea se helposti tosta. Joo, mutta niin kuin sanottu, niin tässä oli 2 extra featurea, niin joita en sattuneesta syystä katsonut nyt sitten. Selitän myöhemmin miksi. Tämmönen kuin Reinventing the Modern Action Hero, The Evolution of Arnold ja sitten toinen 90s Action Thriller Imagined. Nää jäi multa nyt katsomatta sitten. Mutta ei ne kuulemma mitään erikoisia. Tää on tämmöisiä 10 minuutin diba-daba juttuja joo. Mutta ääniraitana tässä on niinku Dolby Atmos. Se on saakelin kova, se on helvetin kova. Mutta mikä mä arvostan näissä Warner Brosin julkaisuissa, että näissä on aina toi myös alkuperäinen ääniraita sitten nykyään ainakin mukana. Että siellä on varmaan joku niin paljon valittanut, että miksi tää aina pitää joku uusi audiomiksi, että miksi ei ole alkuperäistä. Tässä oli alkuperäinen ääniraita. Onko se justiin toi DTS True HD tai joku semmonen, mutta ainakin mä kuuntelin tuolla Dolby Atmoksella, niin ainakin se kuulosti aika helvetin hyvältä sitten. Sitten oli kuvan laatu tietysti, jumalauta. Ei siis, mun täytyy sanoa, että oon katsonut paljon 4K-leffoja, mutta mun täytyy sanoa, että tää on kyllä niinku upean näköinen. Siis ihan täysin niinku ilman ei mitään ongelmia tässä kuvassa. Elikkä no tämähän on kuvattu 96, niin tää on ensinnäkin filmille kuvattu, varmasti säilytetty todella hyvin, kuvattu hyvällä filmillä, kuvattu hyvällä linssillä, näin. Eli
lähtökohdat on ollut aivan parhaat, mutta tää 4K-masterointi lisää tähän vielä HDR10 ja Dolby Visionin, mikä tästä tekee niin kun vielä erilaisen niin kun erityisen hyvän vielä, koska niin kun, te tiedätte, että Dolby Vision ja Atmos, toi HDR Dolby Vision niin parantaa sitä niin sanotusti niitä kuvan vaaleita ja tummia kohtia. Tää on se heti alkukohtauksessa, tää on selvästi näkyvillä ja tätä on käytetty hyvällä maulla. Nää esimerkiksi niin kuistin soihdut, ne juuri oikealla tavalla hohkaa HDR-väriä siinä tai valoisuutta siinä. Ja musta on todella musta niin ihan constantly jatkuvasti niin näyttelijöiden kasvoilla hiusrajassa on ihan älyttömästi yksityiskohtaa. Kaikki niin vaatteiden nämä niin yksityiskohdat, tämmöinen materiaali ja rakenne niin on todella selvästi nähtävissä tässä. Okei, no tää on tietysti vähän miinuspuolikin tää, että kun CG on lähtökohtaisesti tosi heikkoa, niin kyllä nekin on tosi selvästi nähtävissä nämä kohtaukset. Se on ihan selvästi kuvattu green screenässä, missä Schwarzenegger roikkuu siinä lentokoneessa, tai sen laskuvarille lentokone on tulossa kohti. No, luonnollisesti ei tätä nyt oikeasti voisi kuvatakaan, mutta niin kun, siis 90-luvun erikoistehoste puutteet on tässä kyllä mun mielestä nähtävissä kyllä myös selvästikin se, että, mutta ei se, mun mielestä se on ihan lisää sitä charmia kyllä vaan, että en mä siitä ala kyllä mitään rutkuttaa semmosesta. Mutta siis kuvan laatu on aivan törkeä hyvä, sitä mä en voi painottaa enempää, että ihan niin kuin mun mielestä formaatin parhaimpia. Mun ainakaan tietääkseni tässä ei ole mitään digitaalista kikkailua käytetty, mitään DNR tai AI-kuvan parantelua. Tää on ihan puhtaasti sellaisenaan otettu sieltä filmiltä, hyvin putsattu, hyvin masteroitu, käytetty helvetin kovaa bitrateä. Tää on siis 3-kerroslevy tämä, elikkä mitä mä nyt katoin siinä, niin 80 megatavua sekunnissa huitelee keskimäärin nämä bitrateit, mikä on niin äärettömän kova bitrate tässä, että siitä ei pääse yhtään mihinkään kyllä. Ihan täydet 5 tähteä kyllä kuvanlaadusta. Extroista nyt, no edes yrittivät jotain, niin annetaan nyt armosta 2 tähteä. Pakkaukselle mä annan kanssa. Tää on ihan Steelbook, ainakin mun mielestä, niin Steelbook tuo vähän semmoista niin enemmän tämmöistä arvostus, prestige tämmöisiin julkaisuihin sitten, että nämä on mun mielestä hienosti kerättäviä kyllä nämä Steelbookit ja tässä on tää vielä mulla kiinni tää J-Card tää, niin sen voi hyllyyn pistää sitten tälläkin päin, niin näkyy pelkkä nimi siinä sitten kätevästi, niin voi sieltä poimia se hyllystä sitten, joo. Äänenlaadulle myös niin kuin ihan täydet 5 tähteä, ettei siitä pääse yhtään mihinkään, mutta semmonen pieni tähän loppukaneetti, niin mun täytyy sanoa miinuksen puoli, tai iso miinus, tää ei nyt ole tietenkään itse julkaisua kohtaan, eikä Warner Brosia kohtaan, mutta sen mun täytyy sanoa, että siis tää 4K-formaatti on siis tosi heiveröinen formaatti siis siinä mielessä, oliko se mun soitin nyt sitten 4 vuotta vanha tai joku sellainen, niin mun täytyy todeta, että se ei enää kunnolla lue niin kun 3-kerroslevyjä, niin sitä viimeistä kerrosta. Ja mitä tää nyt suomeksi tarkoittaa, niin se tarkoittaa sitä, että kun leffa pyörii siinä, esimerkiksi tässä tapauksessa, kun siinä selvästi näkyy ero, kun siirrytään siihen viimeiselle puolituntiselle. Mä olettaisin, että silloin se siirtyi siihen 3. layerille, niin se alkaa heti niin tökkiä se kuva. Niin siellä alkaa tulla sellaista digitaalista häiriöä tällä. Menee semmoista niin häiriöä ja se pahenee ja pahenee ja pahenee. Mä niin jotenkin pystyn niin päässäni päättelemään, että okei, siellä soittimen kakhe, niin se yrittää epätoivoisesti taistella tätä vastaan, että niin se yrittää lukea sitä parhaalla mahdollisella tavalla, mutta koska tämä soittimen se lukupää, se laserpää on varmaankin kulunut, niin se ei enää jaksa lukea sitä viimeistä layeria. Se alkaa antaa niin kuin jatkuvasti virhettä siellä ja lopulta se tulee liian täyteen virheitä se katse ja sit se niin kuin tökkää. Eli toisin sanottuna mulla jäi se viimeinen puolituntinen katsomatta tästä 4K:lta, niin piti Blu-raylta se sitten katsella. Ja ei, jos siellä nyt joku miettii, että niin kun, no tää on varmaan viallinen levy, niin ei ole, koska mä annoin Abbasille tän testattavaksi. Sillä on se Xbox jotain, niin se sanoo, ja vielä otti videonkin siitä, niin
ihan hyvin pyöri se loppufilmi sieltä. Ja mukaan lukien se, että nämä extrat, pari extra featureita, mitä en siis katsonut nyt, koska mä en saanut sitä toimiin, niin ne on ilmeisesti myös tällä uloimmalla leijerillä, heti tämän elokuvaohjelman perässä. Ne ei pyöri ollenkaan enää mun soittimella, mutta Apassilla pystyi pistämään ne pyöri, joten ei. Tämä ei ole rikkinäinen levy. Ei. Missään muussa ei ole vikaa kuin siinä mun soittimessa. Ja ei se munkaan vika nyt voi olla, koska mun mielestä siis nämä on liian heikosti rakennettuja. Nämä ei ole kauhean kestäviä nämä 4K-soittimet sitten. Että siitä soittimille iso miinus. Ja nyt seuraava mun liike on tässä asiassa se, että siis mä tilaan semmosen uuden korvaavan aseman sinne. Ja mä teen sitä videon sitten, mä vaihdan sen aseman ja katsotaan sitten, että pyöriikö esimerkiksi Eraserin loppu sit, kun mä vihdoinkin saan sen aseman sinne sisälle, että vaihdetaan vähän parempaa lukupäätä siihen. Tai uudempaa sitten, että siinä ei pitäisi enää olla sitä ongelmaa. Mutta tämmönen varoituksen sana sitten, että tää ei tietenkään kaikkia koske tämä, että saattaa olla, että joillain on vanhakin soitin ja toimii vieläkin ihan hyvin. Niin, mä heitän mututuntumalta, perstuntumalta semmoisen, että sillä on varmaan jotain tekemistä senkin kanssa, että kuinka ahkerasti sä oot katsonut sillä levyjä. Että kyllähän se mulla on ollut sikakovassa käytössä, että sekin on aivan taatusti faktori tässä kyllä sitten. Panasonic UDP 820 on, mikä se nyt on se mun soitin, että ei pitäisi soittimen laadussakaan olla kyllä valittamista, että se on mun ymmärtääkseni Panasonicin lippulaiva, tai siis siitä on vielä se kalliimpi versio sitten, missä on se joku sisäänrakennettu vahvistin, mutta ei mulla semmoista, mutta ymmärtääkseni muuten ihan lippulaivakamaa sitten, että ei ole mikään halpissoitinkaan edes kyseessä sitten, mutta se siitä ongelmasta. Toivottavasti olette nauttineet tästä arvostelusta sitten. Arvostusta paljon sinne Schwarzeneggerin suuntaan vielä kerran täältä. Ja ensi vuonna sitten varmaan tehdään vähän isompaa spesiaalia sitten, kun Arnoldi täyttää täydet 80 vuotta sitten, joo. Ja kiitoksia vielä Levykauppa X:lle tästä arvostelukappaleesta. Se oli ihan mahtavaa. Kyllä. Pistä linkkejä tonne alas, että mistä tätä voi sitten tilata heiltä sitten kyllä, koska eiköhän tää nyt kuitenkin, vaikka nyt en ole elokuvan suurin ystävä, niin kuitenkin varmasti, jos on Arnold Schwarzenegger-keräilijöitä, niin eiköhän tää sinne hyllyyn kuulu. Varsinkin näin saakeli hyvä kuvaisena laitoksena sitten. Kommentteja pistää alas sinne ja paina tykkäyksiä ja tilaa kanava ja meikäläinen lopettelee täältä sitten. Kiitos katsomisesta ja se on morjesta! Ai.